Juhani Vainio, toinen päivä frisbeegolfin SM-kisoissa taisi mennä aika hyvin. Kyllä meni erittäin hyvin tänään. Kyllä tuloksena 7 alle ja avoimen paras tulos. Mitkä on fiilikset toisen kierroksen jälkeen? No jälleen kerran erittäin hyvät on fiilikset, että heitin tänään pelkästään hyviä driveja. Että en oikeastaan epäonnistunut heitoissa kertaakaan. Missasin muutaman putin, mutta yksi elämäni parhaista kierroksista. Se tuli aika maukkaaseen paikkaan. Mites huomenna? Miltä tuntuu nyt? Onko samanlainen kierros tulossa vai muuttuuko pelikirja mitenkään? No ajattelin pitää pelikirjan ihan samanlaisena, vaikka ilmeisesti on luvattu vähän erilaista tuulta, mutta ajattelin silti ihan samat heittovalinnat joka väylällä. Kyllä, 3. päivän pelaaminen kärkipuulissa. Tuoko se tässä vaiheessa vielä mitään paineita? No sen näkee sitten huomenna. Mahtavaa. Kiitoksia Juhani Vainio ja onnea 3. päivään. Kiitos.